No niin, päivää päivää. Päivää päivää päivää. Tota noin. Missäs mun kaikki hommat? Tuo on chatty näkyvissä, siellä on opsi näkyvissä. Ja siellä on peli näkyvissä. Hyvä hyvä. No niin. Oh, ja tulee laivassa heti alku. Hyvä. Ei tuu. Ei hätä. Tämä voi yllättää myöhemmin. Niin. Ajattelin tämmösen. Ui, no oi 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 bossi. Has subscribed at tier 1 for 16 months. Olisiko kaskun aika ensin? Olis. Ihan ekanaan kasku. Ihan ekanaan kasku. Inkuessa selusta, että mikä tää on meininki. Milläs sivuilla me? Joku parikymmentä sivulla me ollaan. Parikymmentä jotain. Moikka vaan bossi, mitä kuuluu. Tuossa on toi kuva, mikä me ollaan nähty. Olisiko sen jälkeinen sivu? Sivulla yksi ei ole. Ei me aloita alussa vielä. Me aloitaanko olla uusia tarinoita? Me aloitaan sivulta yksi, kun ollaan kaikki muu luettu. Ah, nyt se aivosta tuli takaisin ehkä. Ei tuu, ei tuu. Toi me ollaan aika varas luettu. Mites toi? Joo, tota ei ole luettu kyllä. Varmista tota edellistäkään olla. Joo, kyllä kyllä kyllä. Ai, Debitto. Debitto kans ruutun, hoho, vyöt hymyllä. Hyvä kuuluu, tuli tuossa vähän Dead by Daylightia peliä pelattu. No niin, nice. Saiko summen mukaan jo? No niin, kuule tässä kasku. Uro Kekkonen piti aikoinaan vaalipuhetta Savossa eräällä seurantalolla. Kun hän oli puheensa lopettanut, nousi eräs vanha isäntä seisomaan ja kysyi tokaisin. No mikkes se noin sun nuorelta miehetä on tukaan vienynnä? Kekkonen heittäytyi vähän leikkiseksi ja sanoi, eikös isän tiedä, että tukka järki ei pysy samassa päässä, tähän ukko. Saisinpäs tietää, kumpi oli lähtenä ensin. Uff, siellä on joku savolainen isäntä heittänyt hullua burnia. Koska Skalo tulee messiin mukaan. Ei. En usko, että mua saa no tommosiin peleihin mukaan. Ja... Summen kanssa pelaat, okei okay, joo. Vähän on. Ei ehkä mun tyylisi peli. Liian 3D ja liian kaikki. Kyllä me saadaan sun myös mukaan. No, katsotaan joskus, mutta en mä nyt halua lupailla ainakaan mitään, ettei tuu mitään odotuksia. Se pitäisi pelata. Niin, en uskalla sanoa yhtään mitään. Oi oi, mutta tota... Niin, mitäs me tänään tehdään tosiaan? Kiitos vielä bossi. Mutta mä ajattelin, mä selain mun pelihylly tossa, mutta mä eikö sanonkaan setuppaa mitään konsolekin telkkaria. Ja mä päätin, että jotain pelaa on täällä, että mä en oikein osannut päättää täältäkään mitään pelattavaa. Mä ajattelin, mun piti tää itse asiassa tehdä tossa tiistaina illalla, kun tulin kotiin, niin ajattelin, että on semmonen laiskan miehen päivä, että pelaan nopeisin marjot varpien kanssa. Varpille se olisi asia erikseen, senkin mä haluaisin joskus tehdä, mutta mä ajattelin, että vähän laiskuttaa liikaa siihenkin, niin mä ajattelin, että mä menen nopeasti Mario 1, 2, 3, ehkä Worldi varppien kanssa lävitti. Se on aika nopea setti, pitäisi olla. Mä ajattelin, että meillä on Famicom-versio. Tää on tosiaan tää Famicom-versio, on taas Switchellä kanssa. Mä ajattelin, että mä en oo näitä varmaan ikinä pelannut. Niin, ajattelin, katsotaan, mä en tiedä hirveä. Mä tiedän, Mario 3 on aika iso ero. Mut mä en edes tiedä, onko Mario 1 ja... Mario 2, eli siis Mario USA:ssa. Koska Japani, niin mä en edes tiedä, onko niissä mitään hirmu eroja. Niin. Pelataan Japanin versiot näistä peleistä. Ihan tosiaan harpeen kanssa nopea setti. Ei pitäisi mennä edes. Voi olla lyhkäinen striimo. No voi, mä mokailen tässä, en mä sen tiedä, mutta... Mut mä luulen, että voi olla aika nopea keissi. Ainakin Mario 1 menee niinku...
Jos ei oo situ game over, niin varmaan puhutaan minuuteista. Jonsu, moikka, moi, mitä kuuluu? Oho. Hups, tippuu. Mitäpä Jonsu? Heräsit, oho, nice. Mäkin heräsin ihan just. Tai no, mä oon varmaan herännyt tänään 3. Aamulla sitten mä otin nopeat semmoset tunnin päikkarit vielä, sitten mä otin vielä toiset päikkarit. Joo. Mä en tiedä, joku vähän, joku laiska tunne kyllä ollut täällä. Täälläkin. Päikkarit, joo. Mä en uskaltanut, tossa voi periaatteessa tehdä juoksua hyppäisen päälle. Mä en uskaltanut, kun että... Tuo siihen tai niin. Ja mä eikö venailla se, tai siis one up olis se, siis niin. Purr. 4-1. En tosin tiedä, onks se hirveästi. Mä luulen, että se ei oo hirveemmin ero. Ja jenkkiversio ainakaan. Ja yleensä tos on tuppeltu jenkki tai euroversio, niin... Ups. Tänään ois kello 18 golfia tiedossa. Ai vitsi, niin mä jo Discordissa kattelinkin. Et siellä golfailtais. Mikä everybody, mikä se on? Niinku everybody golf juttu se on. Okei. Ohi meni. No, tuli vasta tästä. Golfit jo, niin siis se, joo, kato, mulla menee noin kaikki sekaisin keskenään. Jäs pikelimon. Peli löytyy, mutta eipä taida paljon tullut pelautua. Joo, mulla on vaan, mitäs mä en koskaan sitä pelannut, mullakin se peli kyllä löytyis, mutta enpä ikinä pelannut. Varmasti ammuin, kuulin tulipallon ääninkin. No, aivan se. Ivaa sanoo. Pa-pa-parap. No, ohi meni. Hetkinen. Aivan musta ihan väärin. Hups. Tosin kun tiesit, että monella on, ja olisi kiva viettää aikaa yhdessä, joo. Ja pumppukin, moi. On tässä pelannut Infinite Warfarea. Tuli eilen postiluukosta, eilen tsekkasin kanssa MPV 2019 Season 5. 2, mutta multiplayer-kenttää ja yhden uuden Hunfight-kentän ja kans uudet aseet, mikä tuli multiplayer, okei. Okay. Golf Your Fans on mahtava peli kaverit, okei. Se on ku... Se ei pääs hinku, pitäis olla kavereita. Me.
Periaatteessa jos mukaan mahtuu vielä, niin kyllähän periaatteessa voisi tsekata. Tai katsoa mun kauan mun ei tässä marjoissa, mutta... Kyllähän periaatteessa voisin harkita. Mutta, katsotaan. Tsekkaa, millainen se mun pitäisi varmaan kyllä lataa ja asentaakin. Kattoon. No ohi meni. Perkele. No, ei se mitään jatsaa uuden sijaan. Olisin halunnut tulikukan, mutta ei sitten. No, perkele, olisi ottanut hetken vaan. Nyt kuuletaan ehkä... Pelin vaikein kenttä. Tai no... Ainakin jos menee varppien kanssa. Sumppe samppee! Olit kuulemma pelailemassa aikaisemmin. Vähän Dead by Daylight, mikä se on? Pitäis jostain saada sitä motivaatiota ton Saints Row 3rd Remasterin Platinum Trophy hankkimiseen. Ai vitsi, semmonenkin. Sekin on mä kesken. Noin. Sikku huvittu. Go, Kala, go. Kiitos sumppe kannustuksen, mä yritän parhaan. Tietenkin tulee eka kuolema heti, kun sumppe kannusti. Ei pitää golfa mullakaan sen, että joo, no, täytyy katsoa. Täytyy katsoa, jos tosiaan siis mahtuu mukaan, niin en halua änkeä. Harkitsin jo aikaisemmin, kun näin sitä keskustelua diskussa, mutta. En uskaltanut sanoa mitään silloin, kun silloin oli just niin kuin olin nukahtamassa mun päikkäreillä, niin en uskaltanut sanoa mitään. Paljon sinne mahtuu pelaa jengi. On niinku yleisesti. Mitä en ollut? Jäit kiinni jo. Uppu, vois voinu vaan jumennä, mut mä uskon, että mä jänisti. Okei, jättä oli se eka kuolema. Joten paskapeli vaihdetaan peliin, aloitetaan alusta. Mikä se oli Everybody Golf? Ei ku... Golf with your friends. Oho. 12 vissiin mahtui. No, kyllä sinne ihan hyvin mahtui. Puuttumaan 3, mutta kun ois siinä voinut saada yhden niistä pitkistä trofeista ekassa savessa, mutta kun niitä... Mutta kun sit koko homma... Kusiin sit koko homman, niin sitä yhtä saadaan, se ei voi enää suorittaa, okei. Okay. Jaken haaste golf moro hankit skurel. Juu ei sitä PSP golfi. Se oli ihan paska. Ei vaan mä luulen että sekin olisi... Mitä mä nyt teen? Pappa ei tuu vielä. Okei nyt ei se sen enää kuole. Okei. Mikki saa ruorkikseen sen mukaan kanssa, okei. Okay. Kyllähän sinne sitten ilmeisesti mahtuu. Ja pitäisikö ei tiedä vielä, okei. Okay. Selvä, on yks kun hyvä skanniointi ja... Mä niin sit PSP-golfista piti sanomani, että mä luulen, että sekin olisi ihan kiva, jos se enemmän perehtyy. Siellä oli kaiken maailman mittaristoa ja juttuja ja tämmöstä kivaa, mutta... Pikku se yritti tässä niin laiskasti tunnin haasteen. Oho, perkele. Peli alustu. Hups. No, ei katsi. Heti kun sumpelu kannustaa, niin heti kävi näin. Ja pumppu, mitäs kalava, kiitos kysymästä. Ei edes mitään.
vähän tämmönen ala, niin ei tarvi aloittaa alus kuikkiä laata, koska ei mulla ottanut, ei me tehdä semmosi. Ei me olla niin scrubs. Älä kelaa ylöspäin, mä missä vaikka mitä. Miskä sun master volume on niin matala, pitää olla kuulokke täysiltä kuulee, jaa. En tii. Ihan samat ne on kuin aina. Onko muilla ongelmia kuulla? Nyt on muuttanutkin, oi nice nice. On ne samat. Ei ongelmia äänen kanssa, noni hyvä hyvä. Onko siinä omat nappulat, niin saa jatkaa. Niin se, mut se, sekin en mä siinä semmoitti halua pelaa. Sekin on juttu, mutta ei, ei, ei. Mut tossa on nostanut chatteja vähän, tekstit ei näy aina kokonaan. Hups. Satama on vahingossa liikauttanut. Omasta päästä täyselle. Jaa. Luin kyllä kuolemani. Se muut tuli valmiiksi, olin niin loppu. Joo, muut on hirveet. Muut on ihan hirveet. Perkä, luo! Jos käyttäis samaa paljon. Tyli meitä retkun striimiin, niin korvat raiskaantu. Just, en kyllä tiedä sitten. Mä en oo mitään muutoksia enkaan tehnyt. En tiiä, en nyt osaa sanoa, enkä mä eiks alkaa kyllä säätäkään. Muutto alkaa, joo. Itse oma, ei kyllä, kyllä se voi olla tässäkin päässä, mutta hyvin voi olla. Ite kans nostaa aina volyymiä, kun tuun tänne, okei. Okay. Joo, mulla on varmaan kaalahanne se. Mä, mun täytyy joskus koittaa katsoa, mutta en mä kyllä nyt sitä ala säätämään. En kyllä nyt ala säätää yhtään mitään. Täytyy katsoa sitä mikserissä. Mitäs? Mitä vaan muista hiljaa, mutta on silleen katson kannat vähän ikävä. Katsotaan mitä mikseri näyttää tuot. Mulla on näköjään opsi tossa aika matalalla. Siitä se varmaan johtuu. Mä en tiedä, mä oon varmaan, onko mä joskus sit vahingossa tehnyt jotain säätöjä. Enkä sitä ajatellu asiaa sen enempää. Mutta. Nyt en uskalla alkaa säätä. No ei, kun se kuitenkaan pa... Hetkinen, mahtaako se mennä niin? Miks mulla ei oo samalla ongelma muiden kanssa? Haluuks me kokeilla? Me voidaan kokeilla kyllä. Onko se johtuuks tossa, mikä mä epäilen? Okei, okay, mä varoitan. Mä nostan pikkuhiljaa, ettei yhtäkkiä räjähdä. Ja kohta varmaan se voi peittää... No, kokeilla aina, kun mä sanon yhtään mitään. Noin, se on vähän nostettu. Onko? Minkä kuulon? Pitääkö? Tekeks yhtään mitään? Mutta en mä kyllä tiedä, koska toi kaappaa kuitenkin. Sitä vähän lisää. Tuo on mun käsittääkseen vaan, jos kaappais äänen toista laittaa, mutta... Kuis nyt? Ei varmaan tee mitään. Kun toi jos oli varmaan rippikorvat. Ei muutu mikään, okei, no sit se ei oo toi. Sitten en kyllä tiedä mitä mä oon tehnyt, koska mun mielestä mä en oo tehnyt mitään muutoksia ääni. Ja mulla on kuitenkin pääasia mulla on aina, että mikin äänen tasapaino on. Peliäänien kanssa
Ja mikki mulla onkin täysillä. Mitään gainea mä laittaisin turha. Se on yksi vaihtoehto, mitä mä voin tehdä. Windows-päivä saattaa muuttaa volume. Niin, se voi olla. Se voi olla. Itseasiassa ei oo hirveen kauan aikaa, kun semmonen oli. Tämmönen joku isompi päivitys. Se voi hyvin olla. Mä en oo tsekannut pitkään aikaa läppäriä varmaan seuraavaksi, niin avaan sen, niin päivittelee taas tunni se voi olla. Joku se Pikpossa ja Aivo pystyy kalaa pelaajalle kauhoa meidän kanssa. Ei saanut vielä, se kyllä ehdotti, mutta en mä oikein innostunut siitä. Sydäri aina parissa kohtaa täytyy lahjoittaa. Ei, älä lahjoita. Sit mulla tulee hirveä paineet siitä, että mitä pitäisi pelata teidän kanssa. Kun mä en uskalla luvata mitään, niin ei. Älä please lahjoita. Oh, perkele. Tiedät sä luotas vihjailla, mutta niinku, älä please lähetä. Tulis hirvu paineet sieltä. Oi, mitä nyt tapahtuu? Ja siis se puhella meidän kanssa niin kamala. Kauden kanssa kutsun trappiä penaks. Oho, hup. Aivan. Trapper on ilmeisesti joku DPD-juttu. Kauhean hypyetteli, oho. Sen takia katsoin, me pelattiin Marioa, se mutti ainoastaan Switchin taputusten kanssa. Se on paras tapa kommunikoida. Voiko sitä pelaa kans taputusten kanssa? Joo, hyvä bossi. Joo. Jos mä joskus sen itse satun ostamaan, niin sitten voi harkita, mutta... Mut. En tosi uskalla lupailla mitään, niin... Ui. Perhan. Tap. Let's tap. Kyllä uploadit on paras tapa kommunikoida videopeleissä. Se voisi olla semmonen universaali tapa keskustella näissä. Mitään muuta ei tarvis. On mennyt Cupheadin hankkimisessa 20€ PSN Store. Niin kyllä tuli sinnekin, joo. Leikkarillekin. Ui, hyppi on lähtenyt. Totta. Itekin on miettinyt Switchin sen hommaamista pitkään aikaa. En passanu aikaiseksi sitäkään tehdä. No. Perkele. Tän ei ihan suju tänne. Mut joo. Ei se mitään. Ei ihan tarvi sujukkaan. Thank you.
No perkele, varmas paino alas. Täytyy kans joku päivä antaa tuolle Fall Guys Ultimate Knockout. Ah, apua, kilpikone, hyvä perä. Fall Guys Ultimate Knockout pelille kokeillu, kun nyt on PS Plus peli, näyttää ihan veikällä pari peliltä, mutta kun en kyllä yksin sitä varmaan jaksi pelaa, mutta saan nähdä aivan. Onko tosi uus? Vai eikö nyt tuli joku uus Fall Guys juttu? Ei se kyllä ton niminen voinut olla. Vai oliko? En mä tiedä. Se näytti ihan veikeet, kun siellä on vaikka kuinka paljon niitä Fall Guys tyyppejä. Juu, on se uusi, okei. Okay. Joo, se näytti. Sitten mä näin sen niinku trailerin siitä. Se näytti ihan veikeet. Easy. PS Plus julkaisun kanssa, mikä oli yllättävä. Aivan, okei. Okay. Se on kyllä, se päätti hypätä. Hypätä just sit samaan aikaan. Ei mitään hätää. Ai säkin tulit alas asti, perkele. Ikävä. Onko mä haluan kukaan tuot nyt? Onko mä painun helvetti ilman kukkaa? Nykään toi niinku tuntuu väliä random, mutta milloin se tappaa ton Hammerbossi, milloin ei. Ei tästä ole tänään yhtään mitään. Mietin, onkohan siinä local multiplayerin niin kuin kahdelle pelaajalle vai onkohan tämän netin kautta? En tiedä yhtään, mä oon vaan nähnyt vaan trailerina sieltä, että jää hassun näköinen. Mut en kyllä oo perehtynyt siihen sen enempää yhtään. Yritän, no ei tästä tänään tuu yhtään mitään. Ui, terve! Ei tarvi yrittää, yrittäkää itse! Tulko itse pelloo? Oho, hohus väärä. Väärä palikka, tossa on se. Ei, perkele taas nyt. Hei, senkin. Ja nyt me mietitäs missä ne sienikin, vai onks se tossa ihan reunimmaisen vielä? Joo, oli se vielä, okei, okay, mä olin upsit. Ups. Juuri näin. Liian vaikea, ei tän liian vaikea. Huono päivä. Oho, ai se vielä oli siinä, just niin. Sanoitko, että tule pelaamaan? Ei. En mä pelaa yksin vaan. Mutta piti pelaa nopeasti kaikki nämä marjot lävittämät.
Ottaa huomioon, miten hyvin tää nyt on lähtenyt ykkönen käyntiin. Voi mennä pitempään kuin suunniteltu. Korallus oli alennus, kun niin paljon noita vasaroita, joo. Kolkkaaksi meni jo yksi Mario. Ja mitä sanoit, eihän siinä ole kuin yksi tunti mennä kai, no siis parhaimmillaan joo. Muut mä luulen tänään. Sitten mä pelaan Japanin versio, mikä ei tässä pelissä muistaakseni niin, tai tietääkseni niin paljon vaikuta, mutta Mario 3. Mario 3 on vähän vaikeampi Japanin versio, olla hups, ei lähtenyt vauhtiin. Tää menee joka runi vähän huonommin. Joka kuolema ja Game Overin jälkeen menee pikkasen huonommin. Kuusi tuntia myöhemmin kalapäällä enää SMB1, se voi olla, se voi olla. Pelailla vaan vähän, samalla. Kerätäis tääkin, yleensä mä oon jostain uitten vaan, mutta taas tääkin mukaan, kun mennyt niin huono. Oh, no sä tulit sieltä vielä niin justiin näin. Perkele. Kun tuli vielä kurkkaa sieltä. Saanko se uudestaan ees? Mä en oo ihan varma. Ei saa, niin mä vähän muistelinkin. Niin mä vähän muistelinkin, että ei saa, joten oon ihan varma. Tässä menee kaikki, mikä voi mennä pieleen niin tässä ilmeisesti tänään, niin niin menee pieleen. Samppu, väärä peli. Pelaankin saaripeliä, joo. Näköjään. Missä se oliko se? Tossa, eikö missä se oli? Missä se oli? Onko näin lähellä? On nyt, tossa se oli. Okei, okay, musta se oli jopa kauempi. Mites mökkimarjalla? Se meni oikein mukavasti. Oli oikein kivaa ja rattoisaa ja... Ja. Niin. Oli kiva. Täällä oli 247 hiprak, se on ihan ollut. En ehtinyt katsoa, kun oli muut hommat, joo aivan. Ihan minä, minähän olen. Aivan absoluutisti. Osaa toimia pari ollut sen nautti, mutta... Mutta. Käyt uimassa? Kävin. Tuli käyty uimaskin. Hups, mitä mä hyppäsin? Vesi oli oikein lämmintä ja mukava. Apsu nauttii pari olutta, niin. Luonnon vedessä uimassa kai tilaisi säilöaitoisen glooria siihen ennen kuin menit, en tietenkään. Mikä toinutta? Mikä juttu toinutta? Totta kai luonnon vedessä. Aina on oikea paikka uida.
No perkele. Varmas päin on tässä alas, mutta sit se päätti nostaa ylös. Tää on päivä kaikki kettuilla. Eikö se oo joka päivä? Eikö oo joka päivä, kun mulla kettuilla? Oho! Tuo oli sen verran mauton. Siitä 5 sekunnin bänni. Vittuulla saa mut niinku. Pidetään hyvä makunnis vittuulis. Pitäisikö toi läpi vihdoin? Siis tää meni tosiaan niin kauan meni hyvin, kunnes sumppelu kannustaa mun. Eka kuolema tuli aika pien sen jälkeen. Ja sen jälkeen niitä on tullut paljon. Mä syytän yksinkin pelata syytä sumppe. Elä nyt viitti, totta kai. Oho, perkele! Hitboxit taas, please. Sumpe syytä, niin. Moro heppapano. Tuu mukaan et pääse läpi, no niin. Toi toimii, koska... Nyt ehkä se meneekin. Perhana. Perkele. Muret pois se bännit tulille. Jos täällä vittuilla saisi bänniä, oltais varmaan saatu Sumpen kanssa ikuiset IP-bän, no niin. Oi vitsi, se ois kyllä. Toi mukaan et bänni, joo. Katsotaan mikä. Oh, aika loppuu tätä. Nyt sit ei tiputa, miksi tiputii täs rotkoon. Varovasti. Noin. Varovaa tuli heppapannu. Pumppu Kalvo sanoi silloin joskus, että nyt tulee bänni ja sain vammaisen miekan. Niin. Oikeastaan ainut oikea haasto on se viimeinen Hammer Bros. Oikein voi mä kyllä bosserin kustua, mutta se Hammer Bros pelottaa eniten. Nyt on liian hyvältä koukalla näytä, mitä pelaa. Perkele! Mitä enää? Tästä meni hyvin taas, mutta ei. Ei vaan nyt tulee just kohtuullinen se Hammer Bros, mitä mä pelkän. Hän. Ei hän. Hän. Meinasin, että ton jälkeen ottais vauhtia siitä ja se hyppäis, mut ei mennykään niinku piti.
Hieno sypätty, eikö vaan? Nyt en vasara, että niinku... Mä en oo ikinä niinku tajunnut, kuin iso se niitä hitboxia. Tossa se nyt selkeästi osuu, mutta niinku... On muit tilanteet ollut välillä, että mitä helvettiä. Kosanderi, moikka. Ja moro taas pikeli. Kalavat lentelee linnassa, joo. Se on se viholle, mitä tarvii vähiten pelata, koska se on semmonen ruma kalavaan. Tää mua ei kuumottaa. Ikin saa tarpeeksi semmoista vauhtia. Ei ennakoista hyppyä, kun se heittelee vähän miten sattuu noita vasaroitaan. Itse mä ajattelin, mä hyppään sen päälle. Jos uudemmissa niin Mario Maker esimerkiksi, se on aina kun se hyppää, niin silloin on tilaisuus hyökätä siihen, että sitten heitä vasaraa. Mut tässä musta tuntuu, että sillä ei ole mitään järkevää patterni. Se on aina mennyt vähän samattiin fiiliksellä. Luo! Onks vika lisää? Mä en yhtään katton. Mä oletan, että se on niin paljon kuolemia. Kuumottavi vai oi, mut sit pitääkin osaa vittuilla, mutta toki toi on paljon kuumottavampi, siellä silti toi. Noin. Tossa on tilaa enemmän. Jee, täs meni ihan liian kauan, mut kelpaa. Te urni, sinne tippus joo. Haista sinä, Peach, paska. Mennään Game Selectioniin ja otetaan Mario USA. Ja Luigi. Luvataanko pelit Twitchinkin? Kaksi. USA, kyllä. USA. Luugi matkaan, jep. Ainoa oikea hahmo. Okei, Toadon kanssa hänkin voi joskus. Täysin Luigi. Pam. Yksi lempareurani kyllä mökiltä oli Leijona Ervasti. Mario 2 runi. Siinä oli paljon jännitystä. se oli oikea runi kyllä. Et tiedä, millaista tunnen tuolla oikeesti niinku siellä terassilla. Katsotaan, jos saadaan vähän lisääriä. Tässä ykköskentässä paras paikka kerää lisääriä on aika lailla tässä. Tää on niinku kolikoita lisääriä varten. Oho. Kerää ovesta, tullaan takas. Nyt mä oon niin huonos, niin parempi suosia lupa kerää lisääriä. Tää voi kahdesta tehdä per kenttä, et muuten sen jälkeen alkaa tulee rehuja sieltä. Kahdesta per kenttä saa kolikoita aina. Kannattaa mennä semmoiseen paikkaan, missä on paljon näitä. Näitä. Röpelöitä. Classic tune. USA, USA, USA. Shy guy, mene helvettiin sinäkin. Ui, melkein tipahdi.
Joo, joo. Pirdo, joo, tai Ostro, jos uskoon tämän pelin lopputekstejä. Koska. No niin, meillä on sen verran kirjaimia. Tai siis kolikot. Sit varrehan pitää toivota parasta. Nopeus hän ratkaise. Okei, okay. Ehkä varrehan pitää. Jee! Linnun suuhun, jep. Tää on niin typerä, siis jos kiriskaa eka, siis loput on mitä vaan, se on lisääri. Mut sit kans on saa kolme samaa tai muuta, niin ne on yleensä, on muutamissa enemmän vissi. Mun niski usein saa yhden lisäri vaan, tää on niinku nyt jaa. Jaa, heidemän peli. Tuossa on kohtaa semmonen kolikokeräilyspotti. Tässä. Se kuuluu siltä, kun joku pelaa eka kerran Tekken, niin. Eka tai. On pelannut vuosia melkein samat se kuulosta. Minä pelaan Tekkenen, niin jos sen voitan, niin sitten peli lentää roskiin. Niin sen takia mulla ei melkein yhtään pelejä mun hyllys, kun niin, mä pelaan samalla tavalla kaikkia pelejä. Tyhjät pelihyllyt tuolla vaan katselee minua. Meillä on D:n verran kolikot. Oi. 8 lisäryhmää, ehkä me taisi jotain loppuosta. Slot machine stream, joo. Slots. Jee, 9 päästä kirjaimiosta. Päästä. 2 up. Jee, 11. Ei kun ei päästäkään, niin joo, 10. Jossain vaiheessa tulee kirjaimia, mutta se ei ollut vielä tossa. 13. Joo, ehkä ei tarvi enää jäädä grindaa mihinkään. Täs ois tuot parempi. Aika se oliko sitä mitään väliä, jos tuot olisi pikkasen nopeampi. Oliko tuot? Ui! Luikilla on uhkapeli addiktio, se voi, siis sehän on niinku tää vanha kunnon dealeri, vain mitä kattoo on DS-pelejä, niin se voi hyvin olla. Joo, tässä ei oo Luiki ehkä parhaimmillaan, mut voi joo silti. Luigi's number one. Tossa olisi kans koliko, jos haluat muutaman. Nää, mennään vaan, meillä on jo aika hyvin nyt. Papara papa, no bonus.
täällä niitä näitä tyyppejä justiinsa. Oho. Tässä olisi Peachy aika asiallinen. Mutta jälleen kerran mennään vaan luikiltaan tuo luigi-urni. Only Luigi run, joo. Juurikin näin. Paparabom, bom, paparaparaparapam, pam, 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 ups. Luigi vähän liukastu. No, nyt mä rintasin niitä. Lisääreen ei tarvi ressailla. Anna, mitäs uskallat mä? Mä en pelkään toi hyppyjostain syystä kuntaan, mutta eihän se mitään vaikeaa, josta mä aina tykään toista kautta. Luigi! Näissä missä pitää kaivaa paljon, niin näihin on tuot asiallinen, mutta kuten aiemmin jo todettu, niin tämä on Luigi-urni. Minkä päätimme hetki sitten. Sinne vaan. Mitähän tän? Ui! Pam poro pam pam. Terve! Ups! No, päästä oven. Ei oo mitään väliä. Mikäs täällä olikaan oikee? Ei ainakaan tää... No perkele, se olikin nojäkkiä. Mä tiesin tuolla alhaalla noit matoja, mutta... En mä tahtaa yhden se nojäkkiä, sieltä tulee. Onks se sitten tän vieressä? Tai se on. Hopo, mä pois. Fanto. Oho, se tulikin nopea sieltä. Josopo, terve terve, mitäs kuuluu? Näköjään pelaa Super Mario Bros. 2. Joo, mä ajattelin pelailla tässä nopeasti. Mario 1-3 ja ehkä Wordi, jos ei me hirveän kauan näissä. Ajattelin pelaa nopeasti näkään, hups! Näitä sattuu. Ajattelin pelaa näin nopeasti tässä lävit. Se on kuullut hyvä peli. Tää on kyllä erinomainen peli. Pelaan ihan varppien kanssa. Varppien kanssa nopeasti lävitte ja... Kattoo mitä käy. Pelattiin jos aikaisemmin Mario 1 jo. Luigi on niin perkele heräs nostanut, että paljonko tuod on hemmetin nopeasti taas. Iltapäivän Mario ja kalvan parissa, jep. Hups. Noin. Mitäs Josopolla kuuluu? Kuulemma hyvä peli, et oo pelannut ennen vai? Onko se pelannut mitään Marioa ennen, näitä vanhoja ainakaan? Hup.
Onneksi en tapunut omaa lintuun. Konaksi, moikka. Mitä kuuluu? No. Ups. No, nosta sen. En ole tarpeeksi kesken siinä, niin se ei halunnut nostaa sen. No, mä halusin ottaa parasta hetkeä. Okei, nyt laitetaan se spämmiin. Hups! Meni vahingossa sitä oikealle pikkasen. No, ei mitään hätää. Oho! Onneksi mennään se korkeat hyppyy äsken. Rip, joo. Tää on vähän tämmöstä perseilypelaamista nyt. Ui hieno emote-konaksella. Mä kiinnostan joskus päästä pelaa Sunshine ja muistan myös Ruotsin laiva oli demo Mario Sunshineista, okei. Okay. Joo, mä Sunshine itsekin kokemat se peli. Melkein kaikki Mariot pelannut, mut Sunshine on kyllä kokematta. Sunshine ja sit kans toi Yoshi's Island. Yoshi's Island mä oon kyllä pelannut jonkin verran, mutta niinku empty kunno. Ne olis kaksi semmoista, mitä pitäisi ihan kunnolla kokea. Jos siis aina map-musiikki on jam, se on kyllä siisti. Hups. Voisko väistä? Kiitos. Mitä tässä äsken kävi? Se jotenkin... Onko se tuo palikka niinku osu normaali? Täskö se jotenkin osuu ja sen ei pitää taaksepäin se palikka? Kaijako. Nytkin se osuu siihen. No perkkona. Pop-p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 op. Jee. Ai niin, sit pitää vielä tappaa tää Triglide. Op-pop-pop-pop-pop-pop, okei. Okay. Onneks mä kerran lisäri. Ei oo onneks turhaa duuni. Vakava Mario 3 suhteen pelottaa, että pitäisikö sittenkin vaihtaa se easy mode. Oho, ups, mä piti pulottaa sen tohon mun eteenpäin. Niinku suojaksi noin. Hetkinen. Mä osuin sen niihin jo. No, en keren. Järjetön tuli, jos mitä toi laittaa tot. Ei mitä järkeä. No taas nyt se.
Perkele Luigi. Tääkö olisi tuonilla super paljon helpompi? Luigi oikeastaan niin helvetin kauan noitten nostamisessa. Noin. Mitä mä nyt teen oikein? Perkele Luigi. No niin, nyt tänne kun mennään niinku kuuluis. Se oli yksi eri vauhis kuin muut. Noi. Löyty haastaja, joo. Nyt ei tiputa ratkoa. Nyt onkin vikat kentä, nyt ei haittaa aika kuoleskin kun... Tää on aika lyhkänen sitten tää loppusuora. Eikö olisi hyvä kerää kolikoita tuolla, jos haluaisi lisää reikoita kerää, niin tuolla oikealla hyvä semmonen mesta siihen, mutta eihän mennyt niitä tarvitse. Tulkoon sitä Game Overista tulla. Soikoita ruudulla. Ups, toi on tyhmä paikka laittaa toi. No, se aika sinne ylös. No, pitäähän tää jännäks nyt tehdä. Jännäks nyt kuitenkin tehdä, niin... Kohta ollaan alusta. Tässä on sitä konttarit. Tässä on konttarit tässä pelissä. No siinä ei se tarkoittaa, että me alkuun jouduttaisiin. Mut, en mä nyt usko. Mä nyt vähän skarppaan muutenkin. Jännitystä, jep. Oho! Hups, no. Y-K-K. Mennä sun päämpää. Ja no, perkele, en ottaa sen keskellä. No, ei se mitään. Mutta itse onkohan japanin versio, onhan tässä sen. Tuli just mieleen, että jos tässä on joku japanin versio ero, niin... Joo, en ole sen palikan keskellä, niin se haluaa nostaa se taas. Thank you.
Ruppum. Tää ei sinun se hyppää vissiin toi sniffit, niin siinä on tehdä toi. Mä jaksa. Oh, ups. Kato se, yks Shaika ei tullut tänne. Ollas, mut sä oot siellä kyllä. Sä oot vähän ikävä se itseasiassa, joka mulle tän Shaika on tänne paiskas. Katoks teki jonkun tuplashotin just kun mä menen tohon. No, missäkään. No nyt se tytyy tupla. Mä tekin melkein triplan. Kuumotta toi ajatus tossa. Juostaa vaan noin, sehän on se. Sehän strätsi siinä on. Oho, ups. Aa! No perkele. Jännitys taas vaan luodaan tässä. Sitten päätti tippuu, sit tuli kemuun, ei sentään vielä. Mä rakot oikein sinne alkuun. Vietäis homma Advanced Warfare. Warfare jostain, niin mulla olisi kaikki kodit Black Ops 2 viimeisen, mitä hankittu. Kodi? Hop, pistä se vähän hätäisen lähtee tosta. No. Koitetaan tekemään samat virheet kuin viimeiset. Ei pääsikö tuonne seinään vastaan sitä. Kolmas vielä, kiitos. Sitten tonne. Tää on vähän helpompaa. Paitsi mä tein sen kuitenkin sen jutun. Mä ajattelin, että mä kerkeen, mulla on varauttauksessa hittikin siitä, mutta sit mä ajattelin sen hitin samaan aikaan, kun tein tuon heitton. Sit se jää hengaalle sen päälle. Ja lasketaas. Pirro hei. Lopeta. Hetkää. 1, 2, 3. No niin, nyt sä oot huonossa paikkaa vaan. 1, 2, 3. Noin. No moi Pirro taas. Olisiko pitänyt lähteä hakemaan nyt kolikoitua? Ehkä ens mulla yks konttoriks mä alan vielä. Sit käydään hakemaan varmuuden vuoksi. Sit haluan safety kolikot. Aa, katsotaan jos tarvitaan. Sienen voisi ainakin ehkä hakea yl... Mä en jaksa nyt tässä tällä runilla hirveästi hakea sienin. Jos mä nyt hakis... Niin just mitä yllätyksi... Vartilla. Upp. Ups, no se oli game over. Onko se viimeinen game overi? Saatto olla. Ei olisi vielä. Okei, käydään lisäreitot. Ihan vaan, ettei tule mitään tyhmiä tehtyä. Täällä. Kyllä jossain on pullo. Okei, okay, se oli just heti oikein. Okei, okay, hyvä. Hyvä. Sitten tullaan uusiksi tänne vielä.
Mä oon tehnyt mieli pelata tuota hiippailupelejä. Ajattelin, jos otais MGS5. Okei. Okay. Onks toi joo? Anna mennä vaan. No, tämä on kyllä. DPD siinä hiippa, no niin, täydet värvä kaikki entä sinne pelaamaan. Itse olin taas nyt PC. Papparapparapparapam. Otan siinä lomaa, pelaan sitä niin paljon aikoina, aivan. Aivan, aivan. Tuo on hyvä peli. En näistä nyt kerrankin ihan tämmöttiin semi-safeista. Enkä vaan tapata itsemme joka käänteessä. Mä näin kyllä sen tähden, ei tarvi sanoa, mä tiesin, että se oli se, mä vaan haluun hakea sitä. Tarvitsen lomaa striimeistä joskus. Sekin on kyllä ihan tervettä. Hups, siitä saatiin pikku boostit. Millä ei kyllä tehty mitään, mutta saatiin. Hups. No, koetas nyt luuki tarttu. Noin. Eikös tämä ole ihan terveyttä olla melkein aina katsomaan striimejä, vaan se on sekin. Paitsi jos katsoo mun striimejä, se ei ole hirveän kuuden välistä, mutta onneksi olet katsonut varmaan muutakin välissä, niin se on ihan hyvä. Mä en kerran. No, tämä yritin mennä matalaksi, mikä ei auta tossa pyrittiin silti. Ai, mitä mä lasken, se on jo 3. Mä en osaa laskea 3. Anteeksi. Oho. No niin, nyt se oli 3. Osasinko se? Hups. No, nyt mä sen osin lasken. Mä ajattelin luikin laskeutumin kestää niin kauan, että... Nyt on puhua 2. Nyt on 3. Ja kerkes. Noin. Toivotan saadaan pari lisäärisiä. On meillä B:n verran kolike. Jos ei saada, niin sekään nyt ongelma. Sitten mennään vaan varovasti. Onhan sun pelailuja aikas kauan katseltu. Onhan se juu, aika kauan. Pitkään kauan katsellut kyllä. Varmaan aika alkupään seuraaja kyllä. Aina vaan mielessä on juustot ja viiniilta. Ui. Se oli kyllä klassikko, jossa vain sun pesän pelaan paikalla. Se oikein face reveal samalla. Tai puolikas face reveal. Oh.
Pikelana mennään. Mä tajusin, että se pleikkarin sisäisessä tallennustilassa on vaikka kuinka paljon vapaata, niin pystyy syvillä taas MGS5. No mennä vaan. Hyvä pelys muistan, kun tää bossi on varma... Bossit kysyy, että onko se hyvä vai ei. Spoiler, todennäköisesti on. MGS mainittu, joo. Mä ajattelin, että bossi herää viimeistään tossa kohtaa. Mene roski, no. Se on selkeästi sumppi hävitä niissä DPD:ssä, kun tommonen huutelu siellä alkoi heti. Tuolta saisi sijään. Haluanko mä kestä sijääntä? Välitäkö mä oikeesti niin paljon? Mun 4 lisäri. En mä kestä sijääntä. Perhana. No sitten tiedä. Välillä tuli saata Könin ihan huolaa DPD:ssä. Voi. No, se on semmoista väliä. Se on semmoista väliä. Ui, tipahdin, ne hätä. Kois sien, En mä jaksa hakea. Hups. Apua! Haltaks sien? En mä jaksa hakea. En mä jaksa. Mieluummin mennäis koko peli lävittää, kun tulee game overi. Kuulet haataa yks perkeleen sien. No tota noin, tälleen MGS-pelien fana, niin eihän tuo MGS5 yllä mun mielestä aiempien pelin tasolla aivan. Me haetaan nyt se siihen. Siellä on vasta kusinen kukka. Haetaan nyt siltä. Hyvä tehtiin olla pelissä sen 5 min. Eiku 1 min mä luin MGS5 samaan aikaan, mut joo 1 min. Tätä puolelta aikaisin tää välikulokkaan. Pommi! Mäkin muistut, kumpi pitäis ottaa. Jee! Mulla on hyvin lyhyt kokemus MGS3 parissa, joten tavallaan MGS5 on aina kokemus aivan. Ja sitten kukka, kun mennään ylös. Se voi kun periaatteessa tappaa tossa, mutta en mä tiedä tarpeeksi. Mennään vaan kokeilla. Kokeilla onnea. Älä tuu sit perkele ottamaan kyyti. Mä olin ihan fine ilman sun ratsastuksia. Noin, okei. Turhaan mä sitä peksin. On vaan huonoja muistoja jostain runista varmaan joskus. Kyllä mulla on kuitenkin MGS5 parissa mennyt sitä huomioon muutama 100 tuntia. Niin justis. No. Apua! Ups! Täs näin. Noin. Sen ja muutamat... Se... Big Boys on sen muutamat tunnit, joo. Kyllä missä spawnaa se Spark? Siinä hyvä.
Hop, hop, hop. Tässä maratonissa leijona grindas sydämi. Mä kuulen kerran, jos sattuu tulemaan, mutta mä kyllä grindaamaan ja... Nop, mä ehkä tulen myöhemmin. Ui ui, terve. Pitäis tuolta saada avain. Toki jos MGS3 on pelannut aiemmin, niin tarjan kannalta vähän voi auttaa, kun tota 5 pelaa. Aivan. Älä stuu Fanto! Ja Birdo, älä spawna uusiksi. Kiitos. Ups. Sä voisit kuolenta vaikka sydämen? Ei sit, älä nyt perkele. On no. Ei, okei, hyvä, ei hätä. Se on tapettu. Tossa on noin, vois tappaa, jos vaikka sydän tulis. Sydän tulee siin, kun tappaa X määrän porukka. No, avain kiitos, mennä pois. Älä mä rotko, hyvä. Oh, tää on meillä vaikka pari lisääriä, on 3 lisääriä vielä. Tässä pitää tappaa tää. Tää tyyppi vielä täältä näin. Sit ite vartti vielä. Ui ui, se lähti hyvin. Tykkää tässä vikassa, tää on kyllä kiva boss. Tää on kiva bosser. Ui ui ui, peli vähän kyykkäs siinä. No, mä kyykkään kans. Haluttiin vähän jännitystä, hän takia mä otin pari hittiä siinä. Oi perkele. Siis pahinta ei ole väistämään. Pahinta on just se, kun peli päättää kyykätä. Kun liian paljon tavaraa ruudulla. No niin, annaks mulla kiitos, mut en uskaltanut mennä, kun kupli tuli samaan aikaan. Perhan. Annappa mulle. No, just näin. Se on 6 hittiä. Siinä katsoin se leijonarvoinen. Mä muistin, että se olisi 4 hittiä ja mä muillekin kerroin siinä terassilla, että juu, se on 4 hittiä. Nyt se on 4 kerran. Mä olin hirmu hurraukset oli siinä sitten. Perkele, se jatkuukin vielä. Hirmu jännitysnäytelmä jatkuu siitä ja sitten se kuolee. Game over ja uusi ruuni, mutta. Hirmu jännitysnäytelmä oli kyllä terassilla kattoessa ja muutenkin. Suosittelen mennä kattoa. Ylipäänsä mökki maraton voida ja varmasti kun tulee tubeen, tulee pätkittyneen, niin kannattaa mennä katsomaan niitä. Uijuju. Mut kyllä nytkin se löytyy Suomesta Riimen kanavat. Nyt ei vielä pätkittynyt. Noin, oliko se 6? Ei ollut, se oliko se 5? Noin, sit se kuolee. Sit se tukehtuu. Perkele. Hienosti menee, yrit jinksaa perkele. Yrit siellä jinksailla. Kattoni ihan tarpeeksi mökkiä. Ja siinä on kyllä... Nyt voi saada kyllä yliannostuksen. GG, kiitos. Oi voi. Jee, hyvä Luigi! Contributor. Ei ainakaan Mario. GG Nore. Uis, ne hakkas varten. Aina olin kuules aamusella kattomassa, jep.
Munkin piti siihen heräille kattelee, mutta mä kattelin silloin GTA aamu kolme, ja sit mä mielin, että mä menin tunniksi nukkumaan. Etenhän mä sit nousukkaan sit ylös aamusohu. Luikin hoiti kaiken, kun Mario vaan laiskutteli, joo, ja Mario näki unta heitä, kun Luikin tein kaikki duunit. Olipas hyvä uni, en tiennyt yhtään mitään. Cast. Mario. Luigi. Noni. Ei paljon enää pelattava. Ei olisi Mario 3 ja jos mä jaksan, niin Mario Bird. Mutta jos noin mennäs kasin aikaa, kuuden aikaa mennä pelaille sitä juttua, niin täytyy katsoa. Bizo. Purkupo. No ehkä, mä tein ehkä pelasen Lost Level kanssa ihan. Onko ykkösluku, mutta kaikki Mariot valhetta? Eiks maha aikala jo olla? Hoopstar. Tää oli unta, kolme on näytelmää. Onks Mario Worldis joku tommonen juttu? Muista sen. Pirdo ja Ostro. Autobomb. En mä tiedä, ehkä me pelaan sen kolmasen vaan. Wörliikut pelattiin sumpenka. Just ihan hetki sitten. Claw Clip. Mistä jossain versiossa on Claw Clip? Olisiko siinä remake? Tai Game Boy Advance, en ole ihan varma. Vart. The end. Hienossa animoitu Mario. Voitais vetää 200 Lost Level, se olis kyllä joskus juu. Se onko sinne varsin kaksin peliä, mut... Kyllähän niin periaatteessa voi ohjenta tyylin Game Over jälkeen ja vaihtaa toiselle. Pöydö ja Ostro. No joo, kyllä. Seuraava peli. Hetkinen. Mario 3, japanin versio. Tää on tosiaan... Tää on vaikeampi versio. Tässä muun muassa... Kun ottaa hitin. Niinku vaikka se toi Raccoon Mario. Niin muuttuu aina pieneksi. Oliko se jotain muutkin pientä? Ainakin se on yksi. Yksi iso ero, mikä tekee tässä vaikeamman. No, hups. Mennään täältä. Näin vaan. Onko jollakin muuta kokemusta tuossa Cupheadista? Ei oo kokemus. Kiinnostelis kyllä pelaa, mutta ei oo kyllä pelattanut. Niin, jos mä nyt vaan hitin, niin... Euro- ja Jenkki-versios muuttuis isoksi Marioksi, mutta tässä muuttuu suoraan pieneksi. En usko, että tarvitsisi demonstroida, koska mä otan hitin joka tapauksessa varmaan pian. Tää on jännästi speedrunneissa hitaampi kuin länsiversio yleensä toisinpäin. Ajaa! Enpä tiedäkään. Mikä siihen mahtaa vaikuttaa niin paljon? Haastavaa tasohyppelyä. Se on olemassa run and gunia ja käsittääkseni aika pitkällä vaan boss russia. Mut siis, joo. Se on aina kentien alussa tuo siirtymäefekti, jota ei ole länsiversa. Aijaa. Hetkenä. Ai niin toi vai, hetkenä. Wow, mä ois tajunnut. Ja tuossa muuten se nähti just, mitä mä muutoin suoraan pieneksi.
Jee. Welcome to Warp Zone. Jee, vika maailma. Kun on suton välineet näillä selvästi, johoho. Boseri on vähän panostunut armeijaan. Eli tässä vain kyykkä. Tää on semmonen ihan jees, mutta en halua taas jinksata. Tee käy niinku Mario 1 kävi tänään. Ollaan taas pieni. Mitäs mennä yli? Mitä mä puhuisit inksaamisesta? Tässäkin olisi täällä Luigi-run, olisi mun tappaa Mario alusta. Niin mä pienennäkään pelasin. Mä otin kaksin pelissä, mä tapoin Mario, että mä voin pelaa Luigilla. Tuo siirtymä, mä en ois tajunnu ellei niinku... Oh, ups. Kosan teos sanonut, mutta niinku jotenkin ihan kiva. Kiva toi, kuitenkin. Oho, Saperi pelaa Contra. Siellä oli alennuksessa Contra ja Castlevania. Tulin kaikki on ostanut sen nyt. Mikä siinä osti itekin? Hyvä diili kyllä oli. Paljon hyviä pelejä, halva... Oho!
ostin Contran muuten Castlevan ja niin jäävä, joo. Täytyy molemmat katsoa, jos ehkä joskus jopa striimailla jotain niitä. Castlevania, mä joskus striimasin Castlevania 1.34 ja sitten Rondon ja Rebirthin, mut se oli vähän niinku semmonen projekti, minkä mä aloitin, mut se vähän niinku jäi. Ja pitäisikö aloittaa uudestaan, olisiko paha. Olisiko paha pelaa ne uusi kaikki vaan. Myöstä enää, joo, pistää seurauksen, tulee varmasti uudestaan alennuksen. Pistää sinne sen, onko se nyt joku favoritti vai onko se followi vai mikä se onkaan siellä siinä storessa, kun se vaihtelee aina storen mukaan, miksi niitä kutsutaan. Heittää sinne, ujujujuj. Mene se nyt rumakala pois, noin. Aha, okei, okay, selvä. Otin sitä siitä mukaan damagea, mikä siinä. Mitäks tommonen käyttöön, kun menen tänne? Oho, aha, no, siitä oli paljon hyötyä. Miten mä toskin mukaan damagea, oli perkele. Kyllä, japanin versio huija. Mä en tiedä killumaan sinne hemmetin... Oi, oi, oi. Hemmetin jakoa vai... just näin. Mennään ilman vaan. Ilman vaan, ilman laivaa. Aha. Kyllä melkein jos tää Blindlangin pelaisi, niin kyllä tää olisi yksi pahimpia kenttiä. Tää taikka sit joku putkimaailma, joku loppupään kenttä. Hetkinen. Ei tässä noin, kiitos. Ja toki siis myös se sokkelokenttä, just järkeä jos pelas Blindina. Niin tämän maailman se sokkelokenttä, sokkelolinna. Niin sekin voi aiheuttaa joku ongelmia, mutta... Kyllä tää on yksi ekois, mikä tulee mieleen, jos puhutaan Mario 3 vaikeista kentistä. Kyllä ehkä tää. En tiedä. En kuten. Tämmöstä ihan hanurista, jos ei tiedä minne pitää mennä. Niin, mennä sä linnaa siis vai? Tässähän ei mitään hirveä sokkelua, mutta siinä... Linnassa joo. Oho! Ammuks? Niin, ammuks tuplasta. Yeah.
ton. Joo, siis toi pimeä kartta vaan niin aivan siis joo. Olihan sanonko mistä, vaikka juu ei tuolla paljon tarvii mennä minnekään, mutta silti ihan kujalla aina. Aivan aivan. Aivan aivan aivan. Tuku tuku tuku. Tuku tuku tuku. Tää kenttä tosiaan järkenä blindina. Pienenähän mä aina joutuisin mennä tässä semmoitte. Mä oon varmaan joka kerta kun mä brommarin kolmas kerton tämän. Niinku piti pelaa semmoitte. Piti pelaa kakkosmaailman loppuun. Et saisin pilveä milloin skipata kenttiä. Mun piti aina mennä sinne loppuun. Se oli mun speedruni tästä pelistä. Et kaksi ekaa maailmaa sit huilul tänne. Ja sit tän yli skipattiin pilveä. Mä en vastannut monta peliä tossa Mario 3 välillä, mutta ehkä sille mitään väliä. Ehkä sille yhtään mitään väliä. Bänne. Tää on melkein ohi jo. Before game over tietenkin, mutta katsotaan, katsotaan. Olen piilossa. Täällä mä olinkin. Okei. Se ehkä voisi paremmin suuntelista, niin voisikohan siinä grinta edes jonkun lisäri. Minne se Mario meni? Oho, niinpä. En tiedä, täytyy kokeilla joskus. Voisiko siinä grinta? Olisi aika paljon tykkiin. Mario saa katoamistempoa, joo. Saa aina pitää tää duunia. Oho, hups. Aina pitää tää duunia, niin se kato. Sitten mun luinkin hoitaa hommat. Jukko, alas se. Kiitos. Onks tommonenkin heidän läpää toiki? Koska miks ei? En mä sen mitään tee, mutta mitäs se haittaa? Se tulis missään muualkaan käyttö. Pom pom. Hop, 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 hops. Mies nyt sinne Mario. Super Mario. On mies on paikallaan. Hop, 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 hop. Thank you.
Tonne jos onnistuu lentämään, niin se on kiva softlock. Mutta ei lentä. Bowseri! Hei hei Bowseri. Jääks vähän taas testejä niinku siellä on Mario Advance. Ei ku. Jos mennään vaan oveen. Oi voi. Neke taas, kiitos kiitos. Nyt vois vaan toppeen niin Mario 3. Oi voi. Jaksaisko Mario Kart? Oh, en melkein tiiä. Ha ha ha, Princess is in under castle. Ha ha, I'm just joking. Moi, pitää mennä. Tai jotain sinne päin. Kraspallan. Ehkä tää riittää tätä. Kauan striima. Milloin mä aloitin edes? No nyt mä ajan pari tuntia mennyt vasta. Mitäs? Mä haluanko muistaa se Wordi edes? Se on aina semmonen, se on mun vähiten pelaama näistä kaks demarioista. Mut se reitti ei oo mikään vaikee kuitenkaan. Ei niin kauan mennys. Toki mun tänään pelaaminen ei oo mitään ykkösluokkaa ollut, et sen saattaa mennä pitempään kuin normaalisti. Kyllä vetäis. Samassa kai. Saadaan tämmösen kivan pakettiin kaikki 2D-marjat. Tai kaikki, ei kaikki kakteemareet, mitä olisi kyllä lisääkin, mutta nyt tiedätte mitä mä en perkele. Läsikin se japani versio. No ei mitään sleep modea. No ei mitään captureita, tuolta. Vartaa vaan ohjainta. Oi kiitos keikästä. Mä en tiedä onks tossa Birdies, mä tiedän sen että siinä voi syödä delfiinejä. Se on yksi ero, mut onko siinä mitään muuten merkittäviä eroja? No okei, okay, nähdään sekin sit. Joo, mä ajattelin, että vedellään se Worldikistä kuitenkin. Mennään nyt sekin sitten. Kattois. Tuleeks sit yhtään mitä. Mennään se japanin versio tosiaan. Super Famicom. Mä nyt koeta. Jos mä muistan ne varpit suurin piirtein. Kuten äsken totesin jo, niin mä oon monta kertaa mennyt varpeillakin, mut tota, mä oon niin paljon pelannut tätä vähemmän kuin muita Marioa, niin mä unohdan joka kerta myös. On tätä uuttakin tullut, okei? Okay? Ui ui ui. Otaanko sittenkin Donkey Kongi? Mikä se on? Kurkata nopea. Selvä sumppisamppa. Mikä se on? Tätä mun ei tarvi nähdä. Jotain RPG-meeninki tää on. Mm.
Joo, joo. Että jännältä, joo. Mario World ottelu, okei, tästä taitaan. Taitaan niin puhdasta RPG, että voi olla, että en kyllä tullut pelaamaan ainakaan tässä muodossa. Mikä tämän mahtaa olla, jos niinku englanniksi? Joo joo, mä otan noin kohta pois tuolta, mä en oo... Jaksin on niitä ilmeisesti ottaa tuohon risteen, okei. Okay. Aha. Mario RPG, joo. Okei, okei, okei. Mennään pois tästä. Millästä louhia me mennään pois täältä. Käydään saattaa noin hurit pois tuot. Ja sitten Mario World. Siellä. Vaihdetaan nyt itse tonne. Paljon japsiversiota, joo. Pelikin tonne. Tonne. Twitchiin. Kun kerran muistettiin tää kertaa. Mites tää toimikaan? Entäs oli hassusti verrattuna taas kun tottunut Mario Makeriin. Hassusti nää napit. Uhta tuntuu siis Mario 3 jälkeen tuntuu niin oudolta. Koska Mario 3 on niin paljon parempi peli. Niin. Tää tuntuu niin oudolta tää hahmo-ohjaus pelaa peräjälkeen. Mango jäätet, oi. Tuntuu jotenkin niin kankeelta ohjaimen verta Mario 3. Hyvä peli silti siis, tää ei siinä siis mitään, mutta... Ei tää mikään Mario 3 on. X-nappi tekee tonkin tossa, herra jestas. Toki tässä pystyy periaatteessa nykyään näin nappeja vaihtelemaan Switchillä. Et jos haluaisi Mario Maker näppäimä, niin se olisi mahdollista, mutta ei siinä ole mitään järkeä alkaa säätämään. Just. Mango on parasta sitruunaan kans, mut perikka ei iskava. Okei. Mä oon ostanut, no mä en hirveästi jäätetä ostanut, kyllä joskus on näin tyyliin lantaringissa ostanut noita jääteitä joskus, niin... Aikaisin persikka on ollut mun go-to. Mut on ollut ehkä eniten tyrkylläkin usein. En tiedä, onko se sit ollut syynä. Eipä on nykyään kyllä... Tullut sitäkään käyty, mutta opiskeluaikaan ehkä tuli enemmän käyttöä tommosia. Ups, ei mun sopinut tappaa, no voidaan mitään näinkin.
Voidaan mitään noinkin. Hups. Hups. Olisin tossa kesä-heinäkuun aikana melkein joka viikko ollut tarjouksessa. Aha, okei, okay, okei. Okay. No. Oh, perkele. Ja toi mennä tekee noin ja sit ottaa tää aktivoida, mutta... Easy. Ei se, ei se. Jee! Yeah. Hei hei! Joo, ja kyllä Mario pelasti maailman ja räjätti linnan ja bomb. Joo joo. Thank you. Sit pitää hakaa muistaa niitä. Niitä. Niitä tai Yoshi vaikka tässä kohtaa. Oho sut. Tano. No joo, niitä tai Yoshi vaikka kokonaan. Turha kaveri. Aa, mä sinä haluun perhana. No, katsotaan kuin käy. Huijuu, sieltä tuli pallo melkein naama. Tässä saadaanko me uus. Tommonen siitä, kiitos. Me ei tarvitse pelätä sitä, että menetään se kohta. Siellä se oliskin, joo. Okei, no. Perhana, älä nyt kuole. Äläkä vahingos me maaliin. Top. No. No. Haista paska sitten. Seven Deadly Sins neljäs kausi. Tänä tuli tänään Netflixin, täytyy sekin tsekata, oho. Oops.
jee. Eikä tää oikein reittimahti nolla. Tai kun ikinä ei muista, mutta kun pelaa, ne muistaa silleen vaan, että ai niin, tuossa oli toi paikka. Viikin käyttää Star Roadia, moro Aleksanttu. Joo. Moro vaan. Täällä on kuule käyty kaikki huijaskeinot jo. Mentiin jäisikö Mario 1, 2 ja 3. Viikin käytti myös huilua ja mitä kaikkia maailman salaisia putkia. Se ehti kadota se hemmetin häntä. Sulka, mikä onkaan. Mites täällä piti ikään duunailla? No, kai se kohta muistuu mieleen. Kauta huijaamista tommonen, joo. Oho. Mitäs täs piti? Tässä on muutama reitti. Miks se toi ovi kuitiski? Kai se oli tää, en mä muista. Kokeilla. En mä muista. Mikä näin? Ei se toi ollut. Ei, se tuli tonne alas. Se tuli tonne alas. Voi. Ui. Viikin käyttää varppeja. Kivat 29 tuntia MGS5 koodan latausaikana. Ai vitsi. No kyllä siitä pistä lataamaan taas niin. Ei vitu sun tääkään, vai oliko muka? Eiks se toi ylhä jossain ollu, tarvitsen siihen hännän sitten. Mitä mulla on näin tyhjä? Toisen ei ollu. Tarvitsen hakea häntä. Tai siipi, tai mikä se onka. Hypätään rotko. Tää rotko on hätäitelmä sulk, vai saaks täältä? Ihan samaan tapa, itse asiassa me mentiin tää läpi kerran, me voidaan vaan jotenkin täältä poistutti. Selectillä, okei. Okay. Ui! Saanko nää pitää kun poistu? Sai pitää, joo hyvä. Hyvä. Ui! Ups. Hyvin taas mennä. Oh no, tupas pois siitä edestä. Ja se ehti kadota. Antaa se uudet. Ai katsi. Pakka pano selektii.
Miten se muuten ehti noin lähteä sieltä? Nyt mä oon panon samaa selleksi, panon starttiikin. No, hataus. Ja nyt raus pantaa ensin startti ja sitten selekti. Joo, mutta tästä lähden lahtamaan porukkaa, oho! Futuristorassa Infinite Warfaren kanssa. Seuraava kertaa on selvetty. Selvetty Spikeli. Hyviä lahtauksia. Hyviä lahtaushetkiä. Bom, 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 bom. Sitten tän tonne ylös, olisiko se semmonen niinkin yksinkertainen ollu? Koska, oho, tyyliin puolet tämmössä aamutalous on, niin... Tarvitaan toi P-switch, joo, mutta joo, on sitä, joo. Kyl, ei se sen kummosempi ollu. Hei, menkäs nyt pois siitä muuta. Noni, kiitos. Noi, hei hei. Päästään sinne Star Roadille. Nääkin vielä, miten nää mentiin, näissä piti mennä se... Tää oli ekaliika helppo, oliks se täällä puolella? Täällä puolella vai joku avain? Jep, siinähän se. Siinähän se olikin. Sitten tuli se vesikenttä. Täältä oli sinisen Yoshi, mikä on kans ihan kiva. Jos olisi syönyt tonne, se olisi kasvanut suoraan isoksi, mutta... Hups, Mario läski otti sen nokaa edestä. Mutta täällä on kuin kivempi uida näin, että hyvä, hyvä, että... No hups. Never mind. Se oli niitä vahingossa 5. Tai ei. Oho, Yoshi! Takasin! Hei hei Yoshi, oli hauska tavata. Mennään tänne. Nukahti kesken uini. Taas nopea sininen, Yoshi tuolta kans. Paras Yoshi, koska saa lentää millä tahansa kilvellä. Hups. No ei se mitään, mennään vaan. Hui. No heippa Yoshi. En ois halunnutkaan sua. Haetaan se vielä, koska seuraavassa kentässä pitää lentää. Ja mä en luota mun viittaa lentokykyihin tänään. Kaikki muukin on mennyt niin perseelleen. Mä en yhtään, että mä osaan lentää sinne avainpaikkaan ton viitan kanssa. Tänne näin. Ja siinä se onkin.
tehdään vahingossa tätä jorpakkoa. Ups, me taas jätettiin Yoshi, no emme kyllä enää tarvitakaan. Jääkö sinne yksi? No se onkin jo pikakenttä. Wahuu, moro Jinnaket Jami. Mä enkin muista mikä on hyvä reitti tässä, mutta mennään vaan johonkin. Ei se nyt niin justiinsa. Ups, ups, ups. Sieni. Tippuu samaa vauhtia kuin minä kiipeen. Okei, okay. Ei parantaa noin. Olisiko nössö ja hakis parit power-upit? Mä voisin olla vähän nössö, mä jaksan. Jaksaa alkaa hinkkaa pikkusena noit. Jos ei me ei tarvita, mutta jos me täältä haetaan. Tai noistakin varmaan, mut. Hitusen Mario pihvii. Jep. Täät parit, niinku, mä kutsun niitä aina hänniksi. Mitä on jo? Sulat, viitta, jompikumpi. Mä kutsun vain hänniksi, koska Mario 3. Miks mä olin pois sen? No, ei se mitään samaa sen näinkin. Noniin. Siit minkä reitin valitsin äsken, minkä mun kakkosen komatin äsken, se oli aika, jees, se oli aika easy. Mennään sille. Pesukarhun muur, okei. Okay. Lapua! Mitä mä puhun niistä? Mikä on pesukarhun muur? Mennään 8. Mikäs tää oli tää? Oi, terve! Bom bom. Aha, oliko se? Oi! Tuli vaan tommonen. Pitää olla täskin se pesukarhuasu. Siitähän itse asiassa nyt oli... nyt tässä sitä pesukarhupanelta ei ollu. Tai Rakun Mario oli, mutta ei Tanuki Mario. Kun nyt on nyt liikkei ollu. Huonoista aseteista Nintendo niinku liikkeen siis ollut pyörinyt liikkeellä ympäri, mitä mä sanon. On pyörinyt Nintendo liikkeen, niin siellähän oli niinku Mario World versio sieltä hännästä. Muun muassa, siellä oli kaikkea muutakin siistiä, mutta se oli yksi mitä ne koitti kyllä jossain vaiheessa. Jee, ollaan buseerilla, mutta ollaan kyllä pikkusena, mutta ei se mitään, eiköhän me pärjätä, katsotaan kuinka. Mario! Niin buseer. Oho, ei ollutkaan siinä keskellä. Hups! Ei mun tarvitsen kiikkaillakaan siinä keskellä, mä halusin. En hankunut power-uppeja, mutta ehkä mä pärjään. Täältä sai jollain reitillä. Taas kun mä en muistanut reittejä ikinä, kun mä menen vähän tämmöttiin aalpumalla aina. Niin. Jollain reitillä saa jotain sienikin. Huppista. Okei. Okay. Ehkä mä nössöille ja haen vaan taas ne hännät.
Siivet. Mä mennään sit varovasti toi. Mä olisin aika helpot reit. Mennään niin samalla nyt tää äsken, kun mitä mentiin silloin edelliselläkin. Mä vaan menin taas se mutti yhtään ajattelematta. Boks! No, tuus tänne näin. Eli mikäs se oli, oliko se kakkonen? Kakkonen se kasi taisi olla. Tosin kasikin. Siinä olisi vielä parempi se yksi sokkelu, mikä on, olisiko se seiska. Nyt kokeilla mikä se on. No seiska, huvien vuoksi. Bum bum. Ei kun tää on tää, okei. Okay. Ups, oppista. Tota. Hyppää, kiitos, ei liekkiä, oi! Taas mennään vähän turhan tää päärällä. Poserin kanssa mättämään tän kanssa. Heipä leluja mulle. Lähikuva. Siitä. Kato pois. Ei kokee niin sieltä tätä maketusta. Taas tuommoinen varasto. Mä ajattelin, että mä leijäilen hitaasti takas kentällä. En mennyt niinku ajattelin. Huttung! Pystyn, okei. Okay. Mä olin aika varo, mä en uskaan aivin kokeilla, niin mä päätin, että nuh, kokeillaan nyt. Ups, alko riehu. Uiii. Uiii.
Perkele. Tallu sen sit. Hupsi, tallu mutki. Appapap, sieni. Heippa sieni. Ja se oli siinä. Kun toi propelli ei mene rikki, se on Boserin parhaimpien arkkitehtuurien tai insinöörien duuni. Ui, pusu. Ja punastus. Kiitos Mario, missä Luigi on? Jee. Oho. Hieno ei neljäkään Mario tämmöntiin juosten kustuna. Koska ei ollut mikään taidon näytä, mutta meni lävitse kuitenkin. Jee, yeah, jee. Yeah. Bum, budum. Ui, ui. Kompastun omiin johtoihin täällä. Hidekui Konno. Player and System Programmer. Tosi jo ivavaki. Ei ole mukava pelata tämmöttiä lepposasta. Lepposasta varppien kanssa pitkästä aikaa kaikkea putkee. Mä en tiedä, onko Mario 2 ikinä pelannut varpille siinä. Mä oon kaikki muut Mariot tainnut pelaa. Mario 3 usein senkin otteeseen. Moikka Mane. Ja tän mentiin Sumpan kanssa silloin joskus. Kyllä mä en mielestä Mario 1 joskus pelannut Warplessa. Mut Mario 2 en oo kyllä tainnut ikinä pelaa streamissä siis Warplessina. Shigeru Miyamoto. Joo, joskus pikkä vasta projektiksi. Nyt ei jaksa, nyt ei huvitti. Nyt haluaisi tämmösen lepposen hällä väliin stream. Eilen menti se ori lävitte ja... Sitten ei viitty mitään iso... Nyt ei viitty mitään isompaa projektia aloittaa, niin... Just nyt. Perheen paperimarjo on lävitty. Nice, GG paperimarjosta. Mikä siellä fiilikset? Oliko vörtti? Dokezo Hana, niin kuin tuo japanin kielestä nimet, kun päätti japanin versio yllätys, mutta... Bull, Ponki, P-pakkun, Appare, Mantokame. KK, Slider. Soropo, Sanbo, Killer. Oho. Indi, Dorabon, Magnum Killer. Oli hyvä. No niin, nice, hyvät tykkäsit. Raita, Tibiraita, oho. Noko. Vaitta Raita. Togemet, Baza. Met Umbaba. Tuntui paremmin kuin Blarg. No en tiedä, Blarg on kyllä aika nerokas nimi myös. Buku, Fugumannen, Unira, Goska, Torpedo. Tuo on Torpedo Ted noissa enkkuverhys. Teleesa Spook, Atomic Teleesa, Telesaulus. Pamparapam, Karon. Keseran, Honeemet, Pasaran, Dosun, Koton. Fishbone, Guru, Gari. Fishbone on taas sama kuin Enkus. Bui. Onks? Mä en varmaan.
Megakoopa. Bumbae. Koopa Morton Lemmy Iggy Ludwig Lärry Vendy Roy. The end. Yeah, yeah. Se oli siinä. Enempää ei tänään pelata. Olishan siellä toki Lost Devil Sea. Yoshi's Island. Ei kyllä tähän näin väliin. Kyllä nää riittää. Nää perusmarjot tähän. Tähätä. Tossa se olisi. Tää pitäis kyllä joskus tosiaan niinku aiemmin puhuinkin. En ottanut ikinä pelottaa kokonaan. Niin kunnolla. Tää pitäis joskus ottaa projekti kyllä. Ja ui vitsi kun Donkey Kong. Donkey Kong tullut tänne. Tääkin mä oon joskus kyllä striimannu, mutta... Mut ei kyllä haittais pelaa uusiksi. Tää... Mun mielestä tää nyt oli ykkönen vissiin juuni. Omassa mielessä paras näistä kolmesta. Jep, ykkönen se. Ja on täällä muutakin. Kirby, täytin pelata jo ja... Täytin tässä pelataanko molemmat? En oo kyllä tainnut pelata tois Kirbyä. Toki tää Kirby Golfi. Se ollaan pelattu useammankin otteeseen. Ja siitähän mulla on se kultamitaliprojektikin. Mä en muista millä konsolilla. Mä aloitin sen uudestaan jollain. Olisiko varmaan Switchillä? Tää oli toi Superstar, eikö se? Joo. Mä en oo varma, mä ehkä striimaan sitä joskus, mä en muista. En kyllä toi Javanin versio, mutta en ihan varma, ihan sama, ei ole mitään väliä. Isän voi muistaa kaikkea enää. Joo, en se on kuin houstava ja... Mä en tiedä, mä varmaan nukaan näin kohta. Minä kiitän. Katsotaan, jos huomen keksis on kiva. Siellä olisi just toi Vic 20, mitä mä vähän säästänyt. Vähän niinku viikonloppu. En tiedä, olisiko sitten huomisen vai lauantain peli. Riippuu vähän fiiliksestä huomenna. Mut toivon mukaan kuitenkin. Nyt viikonloppuun kuitenkin pääsi sitäkin testaille kunnolla. Hyvä, hyvä. Kiitos. Samoin. Mä tyydän päättää mihinkä sitä menis. Bam badam bam bam bada bam bam bada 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 bam. Piakki saa ainakin striimailla. Mennään sinne. Piakki. Sinne niin. Joo, näin katsii. Hei hei, moi moi.